No niin, nyt pitäisi sitten Raisu pakata tuonne peräkärrylle ja samoin Monarkki ja niin huomenna olisi niille rekisteröintikatsastus. Siitä lähti Raisu. Ja siitä Monarkki. Mitenhän nuo onnistuu laittaa tuohon samaan kärryyn? Nuo kaksi mopoa. Sitten pitäisi laittaa Monarkki. Mä taidan sen laittaa tuohon vähän niin kuin samalla lailla. Samansuuntaisesti. Raisu on nyt niin kuin alustavasti jo sidottu ja nyt sitten Monarkki ylös ja tuosta ja täältä. Tämä painaa, äläs tämä nyt puuta. Tässä on se vähän hankala, kun toi runkonumero sattuu olemaan. No kyllä se, jos se nuin jää, niin se näkyy tosta. Pistän takalaidan kiinni ja sidon tän pikkusen eteenpäin. Vai laittaisinkohan minä? Se ei taida sopii. Olisiko siinä mitään järkiä, että se olisi enempi näin. Tällä lailla. Pannaan vähän tonne päin ja takalaita nyt ainakin kiinni. Hankalahan nämä on tähän laittaa, mutta enköhän mä ne siihen saa. Jos tämän laittaa tällä lailla, että se on tuolla nurkassa ja tuossa. Nyt se saattaisi olla aika hyvä. Siinähän ne varmaan kuluukis. Tohon kun mä ne sidon. Mopo on kyllä yllättävän hankala sitoa, kun sitä ei voi oikein tosta niinkö yli vetää, kun siinä on nuo iskarit, ne antaa myöten. Voisin tietenkin sillä lailla niinkö, tää kyllä jo on tukevasti nämä mopot, nämä kyllä on, mutta se on aina kun tää peräkärry hyppii, niin siinä on se vaara, että niin se mopo pikkusen pääsee liikkuu ja rengas jotenkin lipeämään tossa ja sit se tämä on kyllä tämä Raisu vejetty täältä niin hyvin tänne päin, että se ei pitäisi tästä nurkasta päästä mihinkään, mutta miten se on tää Monarkin laita? Pääseekö tämä? En mä usko, että tämäkään pääsee. Voisi tietenkin yrittää vielä vetää tosta tän etuhaarukan kautta tuonne toiselle puolelle, niin vai vetäisikö sen tästä sitten tästä putkesta ottaisi kiinni ja vetäisi vähän tänne päin. Kyllä se voisi näin vetää ja
Mä vien tällä samalla liinalla vielä sen niinkö tonne. Tää on kyllä niin hyvin sidottu, että tässä menee jo irrotellessakin 3 päivää, niin kun nämä on irti. Sitomisessa meni 2 päivää. No ja sitten mä veän tämän niin tänne näin. Tää. Voisikohan se olla siinä? Toivotaan. Sekin on näissä liinoissa aina, että kun nää sitoo jotain, niin jos se liina sattuu irtoamaan, niin se pitää kyllä olla sillä lailla, että se ei lennä sitten tuonne muun liikenteen mukaan se irronnut liina. Eihän se liina saa lähteä irtoamaan, mutta se pitää aina kyllä ottaa huomioon kuormaa sidottaessa. Että siinä on se mahdollisuus. Etään tosta, se täytyy panna vähän ylempää tältä raisun pyörän pinnojen välistä varovasti. Katso, ettei tää liina niin väännä pinnoja mitenkään, että se tulee tosta välistä. Kyllä mä nyt sanoisin, että nämä on kiinni. Että onhan se ihme, jos ne tosta lähtee johonkin. Katsotaan vähän. Liina on risti ja rasti. Luulis ne pysyvä ja ne on peräkärryjen sisällä molemmat kirkkaasti ja varmasti on tuo tasapainokin tuossa. Tasapainokin suhkot hyvä. Meillä on niin tässä kärryssä se, että paino jakauma, kun toinen on toisessa päässä. Eihän siinä aisapainoa paljon ole, mutta samanpainoisia mopoja. Bensahanat on kiinni ja irto-osia ei näyttäisi olevan, mikä voi tuolla liikenteessä tipahtaa. Mä otan tuolta auton ulos ja pukkaan sitten nämä mopot tonne peräkärryn tänne halliin, niin sitten no mä en vielä aukaise ovea, minä siirrän tuon tietysti pois edestä. Kun nimittäin jos ne on valmiiksi pakattu peräkärryyn, niin jos joku sattuu hirveästi tämmöisiä mopoja haluamaan, niin sehän saattaa pistää peräkärryn perään ja lähteä ajelle. Mä pääsin tonne halliin. Mä jätän tämän ja sit toinen auto ulos. Otan sen vaikka tonne. Sieltä tuntuu yksi lamppu niin pimeä. Pitää vaihtaa, siinä on katsastuskin kohta. Otetaan tää nyt sitten täältä. No niin. Siitä se lähtee. Mersu onkin huilannut talaa. Ota se tuonne siivuun. Tänne tätä tuskin kukaan haluaa varastaa. Jätetään tää. Sitten vaan peräkärry vielä tuonne sisälle. Niin. No, pistä se tuosta. Siinä sitä onkin peruuttamista.
Menisiköhän se tuosta helpoiten, kun jos mä tohon jätän niin käsi, kun siinä mä luulen, että se on tasapaino semmonen, että nää on helppo pukata sisään. Epäilen. Joo, ei tässä on mitään ongelmaa. No. Siitä. No siellä. Huomenna on sitten katsastusaika ja katsotaan miten käy. Mä teen sit vaikka viljyli siitä. No niin, morjes.